Muumipeli! Ihmeistä kovin vaikea. Kato nyt muumipeli! No hieno! Oi! Hieno Kotona juttu. muumipeli! Pussivakarat ja Millä sä voit pelata? tyynyliina. Jee! Millä sä voit pelata? Aika on niin saa! Niin. Mikä tää on sun paketissa? Mitäs sä Aino sai? Oi! Vau! Onko se uusi ihan siis tämmönen? Ei meillä saa lukea ja sanoa. Ai jaa. Oho, mun none! Aadami, Ainonen ja Iimanen on none. Ilman on vielä vähän lisää valokuva. Mun none ja tällä. Mitä sä sait? Kato, voi mennä muumipelille tätä! Kato nyt! Kato nyt! Mun none! Oho! Joo! Nyt sä voit pelata sitä. Nämä! Sulla on kynäkin. Wow. Sulla on oma muumipeli. Sullakin. Sä voit pelata ihan kun sä haluat niinkö. Siinä ei oo nyt. Nyt sun ei tarvii enää lainata Aadan tai Ainon konetta. Ainoa kato varaa. Sulla on oma kone. Mulla on oma näitä muumipeliä ymmärrän. Kato se kynä jossain. Äiti, mulla on hyvä muumipeliä. Mitä sä oot saanut? Juu, se on hieno. Se on ladattu. Upea, eikö se oo? Se on ihan täydellinen. Joo, joulupuki toisen. Pukki on